Terveisiä Riihimäen erämessuilta. Messulla esittelimme ja toimme myyntiin markkinoille Ultracom R10 paketin, joka sisältää kaiken koiran seurantaa. Eli Ultracom R10 laatikko sisältää käyttöohjeet simmiin liittyen, pantaan liittyen, kuten myös ohjelmistoon koodin yhden vuoden käyttöä varten. R10 laite, jonka sisällä on esiasennettuna SIM-kortti, kahden vuoden käyttö, eli laitteisiin kuuluva panta, laitteen akku sekä laturi. Todella hyvä, laadukas paketti. Kiitos.